Mun näkkön täällä muisteli hofta kirjipirra mannammalle tusse piää vihtiä tän kirjille tjallan anhelen lestadius. Tän kirji tahpahuksa liitse puureskesä tän tahpahuva tappe muruhtu paikkis maittain, mutta tälle koikkeen toppe patsi sohparis rusapelte inu kuhkineer tappe muruhtuus. Tällä kirji olkosoe niht. Ja tällä namuhuvuna te tällä takkar gehpes lohkan kirji. Ta faatta ja salti silehkal nuke faatta. Johannes le ohtsinuppeloh jahkasas ja orro perrasinis patsesohparis. Se on le hehti ihan jotkas kuulla. Tänne kun sun vanhemmat tarpasepa sun potsoparkkuus. Mutta Johanne siis le itses tahtuu, varra ohtsa parkkuu. Valti hoahpuu, johti kuhkaa se eri ruhtuus. Mutta jos sun tän tahkaa, tälle sun pehtää sun veka. Tää kirjitus ja piävit, tää nammaa kovita huipuure sahte. Ja le vähän ironisk nammaa maittaa tän tafuskoa. Tä hillehtuu sen piaati huolikki eeret tappe tavin. Alka hiht mainanu eerain valti hohpuu valti huolikki herra suorakai parkat. Kun mait arpevirolas potsot ollui vaikko. Tä kirji puures kovetan ahmakar taistelee miht lehtnuora paarni tiuttui mielain vaimuin. Ja maissii vaasi hit, kosi ei paste paljon tehty touttui kesäke muihtalit. Täht tilli man Johannes vaasi ja tän kirjis tälle sihkari manka siitä ohpista petavin. Manka nuora ei, mutta maittaa viuske vanhemma hoine tän seamma taistelemi itseas maanain. Perketa on jää. Tässä on mieltä maittaa vähän rahkisuota. Nuko tauja nuora hellimin. Ja tässä rahkisuota mä soittale just tätä Johannesa Ellima Katjun. Kun se on leen jäljäjähkäsäs, se on ohpain jorostallat. Kun se on leen vihta, se on ujis kuhtera. Kuoltuis siste, sulle vuotia millai viisait. Kaarttiin sulle lemmas mieltä riekademi raajis, tälle su ellin. Ja tälle yhti mahtaa lemmas on puhpurmus ellin, jos ei yhti täh vaattis peelit. Nuko täh losimus. Taanman sun isova iätsäs jurttasit, mento taoja. Olmai kuhte iätsäs kotti. Tälle täh teettää rattii karrauvoimmin. Sun ei saa vaattis vuengat, mutta se on itjiro, se on ille akinistjiro. Johannes le kaunan haaskai keinokorras on ille tjiron, sulle uhkiitan ja kohtsotan läpjäävel, mutta tasas on leitu se pokustan. Ikiike tietämisu siste tahpahuvaa. Suu olmat oine ja kulle suenemusat. Puohka tiihteet kisolle. Iitu se kilis, susle kuarakuu, sulle soames. Tätteke tehle juoka, ma sono iisa haalille oassin. Te talle tuoravai, talle ko sujurtaka heille pohtsuiluhte, lihtsis on mahtan kuodih puht. Taas jurtasettiin tjotja mobiila, mutta tän haave ille minna, le ahti. Johannes torkkiita, kun kultalla ahti kenoisiena. Ton pirket, iko fal. Ale vajaltuhte liike tjauken paattiht, ta tjää ahti. Tässä kuotan täällä tän kirjekuikaleemi ja autsuhan sihke nuora, mutta maittain rauhasu olu muih lohka tän kirjiin ja muistasin mua tälle, kun sonkelein nuoraa. Letsiko semmallakaan jurtakaan.